Se lopettaminen niin kuin jokapäiväiseen elämään vaikutti ehkä eniten silleen, että on hävinnyt siis sellaisia outoja päänsärkyjä, mitä mulla oli ennen. Niin kuin, jotain sellaisia, niin kuin, no ei ole läheskään niin tukkoinen olo koko ajan, ei yskitä. Ei enää rytmitä sitä elämää sen niin kuin tupakoinnin kautta, vaan ehkä on vähän niin kuin vapaampi olo. Tai ei tarvitse miettiä sitä, että no nyt mä oon menossa 8 tunniksi tonne, että missäköhän välissä siellä voi vetää sitä röökiä. Kalja maistuu nykyään paljon pahemmalta. Siltä ennen se tupakka ehkä jollain tavalla peitti sitä pahan kaljan makuun. Mutta niin, no on jotenkin silleen, en mä tiedä onko tyhmää sanoa terveempi olo, mutta että urheille sen kyllä huomaa, niin kuin, että ennen urheilu tuntui silleen pahalta. Kyllä se tuntuu hyvältä, niin kuin se ehkä kuuluukin. Ehkä se tupakointi oli joskus semmoinen niin kuin keino tavallaan just paeta jotain asioita, niin kuin sitä sellaista, että jos oli niin kuin paskafiilis, niin sitten oli se, että nyt mä menen ja vedän tämän tupakan. Ehkä niin kuin nykyään käsittelee jotenkin käsittelee asiat niin kuin jotenkin toisella tavalla puhumalla tai niin kuin miettimällä tai jotenkin, eikä niin kuin etsi siitä röökistä sellaista niin kuin vapautusta ja